hyvän tahtoinen luotsi avoin. Kolmonen. Sitten tämä kovuus, niin kaikesta huolimatta se on hieman. Kyllä se muistaa. Mutta hyvin siististi. Joo. Ja sitten tämä temperamentti. Koiran huomiokyky, tarkkaavaisuus ja miten se muuttuviin tilanteisiin sopeutuu. Se on vilkas. Mitäs mä oon syönyt, kun taas on koko ajan suu täysin. Joo, ja hermottusti hieman rauhaton. Taisteluhalu, halu käyttää leukoja lihaksiaan. Taistella jotakin vastaan ja jostakin johon. Sitä löytyy. Uskollinen suuri. Ja silloin niin hyvä moottori siinä, että menee vaikka läpi harmaan kiven. Ja puolustushalu. Tän on näkyä laitettu pieni. Ei. Ihminen ei voi nuota. Se olisi mun vaan laittaa. Ja se tuli varsinkin tuossa seinässä. Ja sillä se on pieni ilma jäljellä. Se vaan näytti, että minä olen kiltti ja sä oot kiva. Ja sit toimitakin. Miten se itsenäisesti ratkaisee nämä ongelmat. Jokaisen osion suorittaa oikealla tavalla. Erikoiskokeena siinä on kelkka ja pimeä huone. Kelkassa pitäisi olla uhka, mutta ei se nyt tällä mikään uhka ollut. Ja pimeässä siinä ei ole muuta kuin että se on pimeä. Se oli erittäin upea se pimeä huone. Ajattelin, että se meni pieleen, kun ei toi lähtenyt heti. Ei, kun se järkevästi toimi. Ja sen toimintakin tuo +2 hyvä. Aika harvinainen herkkuus. Ja miinuksia ei tullut yhtään. Kaikki oli plussan puolella. 195 pinnaa. Kyllä.